lähdin etsimään toisenlaista Sotsia. Sellaista Sotsia ja Venäjää, jota emme juuri urheilulähetyksissä näe. Kuka sopisikaan muuten paremmin oppaaksi kuin näyttelijä Ville Haapasalo? Villen urahan ampaisi raketin lailla nousuun vuonna 1995, kuinka ollakaan juuri Sotsin elokuvajuhlilta. Villehän on Venäjällä ylivoimaisesti tunnetuin suomalainen. Hän on todellinen superjulkis. Entäs minä? Nimeni on Muksis. Tietenkin. Mukanani on myös Chiburashka, eli Muksis. Hän on muuten Venäjällä lähes yhtä tunnettu kuin Ville. Niin olenkin. Tervetuloa mukaan. Muksiksen, Villen ja Nikin löytöretkelle toisenlaiseen Sotsiin. Mä siis Sotsin keskustassa. Miten musta tuntuu, että täytyisi tuolle Muksikselle näyttää tää, mistä tää paikka on kuuluisa? Kyllä. Eli ne vuoret. Älä muuta sano. Ja niin. Mikä on parempi paikka kuin yksi tietty kukkula? Niin. Asun. Asun? Mitä se tarkoittaa? Ei mitään. Se on vaan nimi. No se on siis nähtävästi tarkoittaa jollain vanhalla kielellä, tarkoittaa jotain, mutta siis niinku mä oon kysynyt paikallisilta ihmisiltä, kukaan ei tiedä mitä se tarkoittaa. Okei. Okay. Mutta se on 600 metriä merenpinnan yläpuolella. Joo. Ja sit siinä on rakennettu sellainen torni. Okei. Okay. Mikä on 60 metriä. Eli me ollaan, siellä pääsee kuulemma 660 metriä. Mä tiedän sopivan kulkuvälineen. Avoauto! Jee! Tää on niin Muksista! Kun Muksiksen valitsemat vankkurit oli saatu alle, oli meidän aika lähteä huristelemaan alati uudistuvan Sotsin katuja. Muutos kylpyläkaupunkina ja Venäjän rivieränä tunnetussa paikassa on parin viime vuoden aikana ollut kyllä hurja. Kaupunki on kasvanut kuin tatti sateella ja vauhdissa siinä on kyllä ollut pysyminen. Kuin tatti sateella. Hyvin sanottu, Niki. 2 vuotta sitten, kun mä olen ajanut tästä ohi. Tässä oli vuori. Se oli yhtä ainut talo. Tämä oli ihan niinku sellainen niinku, niinku turistikohde, mistä puuttuu niinku hotellit. Joo. Ja täällä oli niinku, tossa oli puisto. Mä muistan, mä oon kävellyt tuossa puistossa aikoinaan. Nyt siinä on täynnä taloja. Tos on taloja. Joka paikka on täynnä. Joo. Täällä on tehty joka paikkaan. Mitä näiden rakennuksen tapahtuu tämän olympialaisten jälkeen? Kyllä. Ei kukaan voi tietää. Ennakkoluuloissa ja oikeastaan tietämättömyydessäkin ryvetetyn härmän matkaajan huuli menee pyörälle helposti monestakin asiasta. No oikeastaan kaikkia ei venäläisessä kulttuurissa ja Sotsissa kannatakaan yrittää ymmärtää järjellä. Hienoin lause, mikä on Venäjästä, että Venäjää ei voi ymmärtää päällä. Se voi ymmärtää vain sydämellä. Eli niinku, koska täällä on niin paljon niin hulluja juttuja, mitä ei, niin kuin, ei ihmisen pää pysty kestämään. Mutta sä joko pidät tästä paikasta, tai sit sä et pidä. Ja se on se, mikä se on, niin kuin, tiedätkö, että mä pidän tästä paikasta. Ja mä oon hauska ajalla avautolla, tiedätkö, palmojen keskellä Venäjällä. Talvikisoissa, Sotsin talvikisoissa. Ja se on, niin kuin, siinä, se on jotain sitä hulluutta, mikä on, niin kuin, mikä on myös niin kuin, yhtä lailla hienoa. Ja sitä järkeä onkin aivan turha vetää seuraavaan tarinaan mukaan. Katsokaa, kun saunamökki oli saatava, eikä ihan mikä tahansa kelvannutkaan. Mä näin lentokoneessa vanhan tuttuni, hän sanoi, että he olivat käyneet laittamassa saunamökin pystyyn tänne Sotsiin. Että mökki oli ollut valmiina, mutta saunamökki puuttu, niin 4800 neliöisen saunamökin oli käynyt laittaa tänne pystyyn. Anteeksi? Päätalo oli 4800 neliöinen saunamökki. Eikö mukaan pienempi riittäisi? Kyllä, sinne mahtuu kolmihenkinen perhe. Siinä on isä ja äiti ja yksi lapsi. He varmasti pitävät saunomisesta. Kolmes kerroksessa on erilaisia saunaa. Sydämen asialla järjen puolesta. Tasapaino olisi jotenkin löydettävä. Toisaalta matkamme myöskin jatkuu. Nyt Niki, lopeta jo se filosofointi. Me ei jaksa tätä jorinaa. Mennään sinne vuorelle.